Helodi siis julkisen Knakkorven Playing Some Arma Työ. Kyllä. Missä sä oot? Tää on boksin. Joo. Xboxilla siis. X stand for explosive. Tai... FN fall. FN fall. Niin. Varmaan joku Frentana Junior tai jotain, en tiedä. Näyttää joltain vanhalta aseelta. Joo, se on NATO-ase. Mikäs scope siinä on tässä yhdessä? Onks se... Ei, kun tää on joku paska takistanalaisva ase. Siinä on night vision scope. Tosi hyödyllinen näin päivänvalossa. On se ihan hyvä. On. Heat scope on ihan hyvä, se toimii. Joo. Mä taidan ottaa sen, mikä sulla oli äsken. No tän. Kyllä. Se oli hyvä ase. Kyllä. MP16. Miksi on kaksi eri näitä Beta Crush Low? En tiedä. Ehkä niissä on vähän eri teksturit tai sellaista. Taas se ylempi Veta Crush. Miks? En tiedä. Mä otan nyt ton alimman. Okei. Okay. Et tiedä sulla? Kyllä. Mikäs stretcher on? Se taitaa olla joku työkalu. Länkintämiehille. Täällä ei tarvitse olla enää sitä nagmaggeja tässä. Joo, ei joo. Tää on vähän tracereita tällä kertaa. Mikäs näistä on parhaita näitä ammuksia? No, kuten mä sanoin, ne on vähän erilaisia. No, mä oon näitä perus, mitä mulla oli viime kerralla. Joo. Kyllä. Sitten RPG vissi. Olisiko bodybag? Mitä sä sellaisella tekisit? En tiedä. Pelataan sut, kun sä kuolet. Tai mä saan sut meitä. Voit heittää mut jollakin kallion kielekkäältä. Mitä syötyy niitä on sitä bodybagit? En kuule tiedä. Vähän inhottava kyllä vaan, kun on niinku, pitää niinku heittää joskus käsi tänne ihan oikealle tätä näppäimistä. Kokeillaan ottaa tää toinen RPG tällä kertaa. Joo, katos. Tässä on scope tässä RPG:ssä. No olisiko vähän helpompi sitten? En kuule tiedä. Tää on kyllä varmaan parempi ase kuin toi ilmaskouppi. Paitsi se painaa paljon enemmän. Niin, mut ihan sama. Ottaisinko mun joku second? Second hand aseen. Niin, joku pienen. Mulla on kuitenkin vaan 16 kiloa nyt kamaa. Sä voit vaikka ottaa jotain RPG-amua taskus. Täällä on se 7 VL sitten. Kyllä. Parachute back. Ne painaa ihan hitusti. 18 kiloa. Kyllä. Missä oli nyt tää RPG... Ah, hitti. PG7 VL hiidi. Hiidi. Kyllä. Back. Back. Montaks mä otan? Ai mitä? Näitä ammojat.
Niin. RPG:hän. Niin paljon kuin sä voit kantaa. No niin. Sitten vielä jotain medical supplies. Niitä mulla on jo. Joo, mäkin otan vähän se. Mulla, mä otan kilon medical supplies. Banaani painaa 1 kiloa. Se on sitten euron banaani. Vähän sanaako näitä rauntseja nyt? Joo. No, nyt. Kyllä. Morfiinia paljon. Morfiini on hyvää. Riittääks 10 lippiä? Ei riitä. Tai enemmän. Vähän enemmän. Joo, mulla on vielä 6 kiloa, niin mikäs siinä? Kyllä. No niin, nyt on loudattu julkis. No pun intended. Tää on muuten lisää stana-ammuksia tässä toisessa laatikossa. Tuolla ei vissi oo enää normi stana-granutseja tässä laatikossa enää. No mä otan vähän tracereita tässä. Joo. En mä tiedä. Tai silence. Mitäs nää MK20? Mä en kuule tiedä ollenkaan mitä eroa niissä ja normeissa on. Mä oon vaan käyttänyt niitä sivussa. Niinku silleen. Täydykkeen. Otetaan pari sellaista sitten myös. Joo. Nää mustaihoset taitaa olla valmiita. Ootko sinä valmis? Kyllä, musta he. Oh, where are you? I am in the truck. Veiks ne sulta paikan, hei? Käsken mä niitä poistumaan. Joo. Okei. Okay. All board that truck. Lol, mä sanoin all board that truck ja toi yksi häipy. No niin, nyt kaikki on kyydissä. Mikko Kripti board that truck. Mitä vittua tossa? Mie vaan suoraan tosta oikealle ja vasemmalle. Okei, okay, varma. Joo. Sitten. Suoraan vaan. Jatkat suoraan kunnes tulee X-risteys. Sitten menet pohjoiseen siitä eli oikealle. Käy nyt oikealle tästä. Vittu, kääntyy huonosti. Kyllä. Sitten seuraa tätä isoa tietä, kunnes tulee T-risteys, käynyt siitä oikealle. Tää on varmaan vähän nopeampi reitti kuin toi, mitä me ollaan ravattu tosi. Joo, puut vaan kaatuu. Toikin puut vaan kaatuu. Ollaan paljon parempia kuin Paul Wall. Kyllä. Onko se joku ihminen? Sanoko se, että let Jesus take the wheel tai jotain sellaista? Tästä vasemmalle. Sä sanot oikealle viime kerralla. No ihan sama. Sitten seuraavasta vaan oikealle. Just noin pellolle vaan. Sähän tunnet nää pellot varmaan aika hyvin. Muuten tiedoks vaan, puitten kaataminen kertoo viholliselle missä sä oot. Eli jos sä oot panssarivaunun ajaja, niin ei kannata ajaa puitten yli. On mulle sanottu. Mm-hmm. Kyllä on. Myönnä, että ei jäi niinku huomaa sitä. Joo. Eli jos vihollisen panssarivaunu istuu jossakin ja sitten se näkee, että joku puu kaatuu, niin se tietää heti, että sä oot siellä puun juurella. Kyllä. Kyllä. Tästä vaan suoraan tonne seinälle. Seinästä läpi. Ei tarvitse. Seinä on meidän protector.
Näyttää siltä, että mä en näe hanvita missä. Vittu. No niin. Eject. Lepuhabiaari. Kyllä. Saat tappaa sen tyypin, joka on tuolla hutissa. Missä täällä hytissä toi Jonne on? Se on varmaan siellä takana. Perällä. Coveraan sua. Eihän näe kato. Torvon tosi nopeeta. Mennään humviin. Näkeekö se mut? Ei näe. Mut kohta näkee. Miksi ois kanja vielä käynnissä? Mä menen sammuttaa moottori. Niin joo, mä painoin jump out. Niin. Noni. Täällä on jo vähän eko. Joo. Niin jo tossa toi jäbä. Kuoli. Saanko mä ton killi? Sait. But se ei vissiin kuollu vielä. Eikö? Se on tajuton. Ja varo, ettei hanvi tuu. Hanvi tulee nyt. Tuu piilo. Pyöritään vähän tänne. Let's roll. Hanvi näki meidät, se tulee tänne. Eiku ei tuukka, eiku joo, toisen patrol road. Ei mitään, ei mitään vaaraa. Varma, toivottavasti. Otan nää. Mikä on sen patrol road? Joo. Otan. Joo. Se seuraa tätä yhtä tietä. Kun painat tämmään, niin se seuraa tätä tietä, joka on tässä basin luona. Ei vittu. Kartan mukaan se on ihan tässä vieressä. Ai vittu. Joku ampuu meitä. Vittu. Vittu. Vittu, vittu, vittu. Mitä vittua? Se taitaa olla toi... Tossa toi... Oleva. Joo. Se taisi herätä vissi. Niinku neljä kertaa vatsaa, joo, pitää ampua päähän, niin ne varmasti kuolee. Mä voisin ampua tätä hyttiä... Mä voisin ampua tätä hyttiä RPG:llä, mutta mä en tiedä mitä se tekis. Tai saavuttais. Testaa. Voisi ottaa seinät sisään RPG:llä. En luota mun taitoihin. Mä teen nyt reijän meidän Scanian renkaan. Ei näköjään mennyt edes reikä siihen. Lähtiäkö joku vähän paskalleja tosta renkaasta? Mitä? Kato, tää rengas on vähän lättynä nyt. Ihan vähäsen vaan. Mä menen nyt tappaa ton tyypin. Granaatilla. Mikäs tää lower headset valinta on? Jos mulla on, jos radio toimis, niin sitten sillä lowerais muitten radiota. Tai siis sillä, että sä kuulet muut hitaammin, hiljaammin. Vittu mua ammutaan. Mä vaan pyörittää.
Miten tää kartta luulee, että tuolla on hanvii? Ei sille se oo hanviita. Nyt ton tyypin pitäisi olla kuollut. Joo, nyt se on kuollut. Simulaattoria jäbät olet seinästä. Joo. Vittu, sä häit teidän bandagea niinku vähän. Oho, katsot tuota vammua niinku pelät. Mä en näe sitä tässä seinän läpi. Mulla se on niinku kaatu taaksepäin tonne. Mitä? Miten? Miten voi olla sellainen ero? Joo. Jaa, kuule. Keskitäänkö kavereitten menee edellä? Hanvi ampuu meitä, hanvi ampuu meitä. Mailin päästä ampuu hanvi. Nyt tulee paljon verta modin tälle. Mm. Nyt on räiskyy kun vaikka mitä. Mm. Mitä mä voin valita mun secondary? Eiks mä ottanut tätä? Ottanut näköjään tota revoltia. Joo. Rullalla sais vaan otettua se. Joo. Nyt ajattelin. Kyllä. Destroy the evidence, että toi skanna tähän. Ei ne huomaa, jos täällä on ava skanna. Nigerialaisilla on skanna, kun ne... Enemy fire. Kyllä. Mennäänkö eteenpäin vai? Odotetaan, että nää kaikki tyypit kuolee. Lähetämme vaikka. Joo, näin. Nigerialaiset kuolee täällä. Ihan sama. Kuollaan mekin. Vittu. Oliks se osunut? En tiedä mikä toi oli. Oli ammuks jotain? En minä ainakaan. Ko. Katon tässä Rei kolosta, että mitä täällä on. Ei näytä olemaan mitään. No niin, nyt vasti vähän ilmaa ulos tästä renkaasta. Kyllä. On mut vielä nähdään vähän niin rengas hajo. Näkö tossa hajos jo? Joo. Kyllä. Täältä vielä. Kyllä se toimii, mutta vähän driftailis. Niinku silleen. Haluatko kokeilla ajoa? Kyllä mä luulen, että niinku oikeesti pitäis toimia aika hyvin vielä, kun noit niinku neljä eturenka. Joo. Tai nyt joo, ei ne oo eturenkaita, ehkä ne toiset. Nyt mä otin Mitä? Nyt mä otin MG, MK262 näitä ammuksia. Kyllä. Mä pieksin kaikki jäbät. Kyllä. No niin, hyökätäänkö? Juostan ton talon taakse ja sitten katsotaan mitä, minne mennään sieltä. Mitä? Mä tuun perässä. Joo. Vaikka oikeestaan teamleaderin ei pitäis mennä edellä. Tulla hanvii kaukana jossakin. Miks noilla on noita fucking Star Wars -ammuksia? Ne on tracereita. Niin. Yleensä machine gunneissa on tracereita. No joo. Siellä on ehkä vähän hyötyä siitä, mutta... Joo, niinku joka toinen roundi on tracer. Tai jotain sellaista. Niin. Vitsi, tää on akkuarete. Vittu, mitä paskaa.
Move to that house. Nyt se kuoli. Mä otin sun killin. Killstealä. Muuten Iita Iita kun painaa, niin näkee killistä pisteet sellaset. Sä oot niinku molemmat mun killit. Kyllä. Homo. Vittu mikä puska. Justan tonne. Ainoa itten kavereiden mukaan. Joo, messä edeltä. Sä oot mun point man. Ehkä vähän evasin maneuvers. Mitäs ne tolla punaisella jutulla tekee? Että ei nähdä. Se on savua, joo. Ne piileksii tai signaloi tai jotain sellaista. Niin. Nyt ei tarvitse enää sprintata. Onko tää tehty jotain modi, että missä on tällainen radio-ohjelta, mutta on ehkä helikopteri tietysti? Vanillassa on droneja. Ainakin tiettyjen sourceen mukaan. Mm. Kyllä. En kyllä näe yhtään mitään tässä smokin läpi. Pitäisikö vaan ampua randomisti? Ja nyt se on smoke loppu. Suojaks mua. Tuolla on friendly. Friendly, joka kuoli. Okei. Ei taida olla enää paljon väkeä täällä. Paitsi toi humvi ainakin on. Tuolla on joku. Mago. Tyyppi alhaalla. Ei kuollu. Asuks sua? Muuten vinkki, jos sun osuu, niin älä heti rupee bandagoimaan ittees. Mee suunnilleen... Vittu, tuolla jenkki. Noniin, jenkki maassa. Koska ne voi ampua sua uudestaan. Three report status, three is dead. Kyllä. Miten ne voi selaa sanoa? Jenkki. Vittu, maga. Ai saa, ai. Tuolla vissiin hanvii tai jotain. Vittu. Joo, tossa oli tuolla. Vittu sä kuolit. Kuvia tossa on repus. Vittu.
Olis pitänyt vaan ryömiä pois tuolta. Joo, olis vaan pitänyt ryömiä pois tuolta. Kyllä. Otaks uudestaan? No mitä kello nyt? On se yksi. Joo, yksi on. On. Mä en nukkuu, vaikka mä aloitan vasta. Kyllä. Joo. Kyllä. Lähet säkin. Mä lähden 9:00. Tai mä lähden varttia yli 8:00. Kyllä. No. That was that. This is julkisen. That was Amerikus. Kyllä, tosi hyvin meni. Joo. Kyllä. Kyllä, näin mennään. Nyt mennään nukkumaan ja herätään uuteen päivään ja silleen. Kyllä. Näin mennään. Driftaillaan. Kyllä, Scanialla. Kyllä.